Me sovellamme. Anna esimerkiksi. Tämä on huolta esimerkiksi. Päättävästi loppuun. Ei ole kiirettynyt. Parempi ottaa irti, että sitten on vähän hankala kiinni. Ottaa vähän nypäätä vaikka käy. Mitä pisteet, että jos painin altikin, altikin avulla. Teet kaartii. Pari minuuttia on mennyt pakkeelle. Hyvä Olavi, hyvä Olavi. Ja puoli minuuttia vielä. Kaveri.
kääntyy vatsalla ja kääntyy vaan. Ja rohkeasti olla lyhyitä vaan nyt lopetuksiin. Tässä ei ole niin juhlisella. Mennä vaan. Sillä talle niin ei haistaa pätkää. Tätä paikkaa vaan. Mä oon S-mankki saa. Mä oon se käsi ja S-mankki saa. Hyvä yritys oli, nyt kohdellaan. Hyvä yritys oli vaan. Voi olla puoli minuuttia aikaa, älä kuluta itse liikaa. Hän miettii rauhassa, mitä haluat hakea. Tässä tulee vaan. Ollaan pitää haspeivaa aikaa ja sitten teet siirtoa edes päättäväisiin siirtoon. 3 minuuttia. Olla nousee ylös, kun on lantios viippi. Täyden ajan eli 10 minuutin jälkeen tasapeliin.